Heippa. Heippa. Niin, tässä muuten on sitten toinen, mun toinen sarjan toinen kirja, suuri astrologiakirja, Hengen voimien mestari sinussa. Ja meillä on täällä Quantum Centerissä, niin meillä on astrologian superkurssi 23.3. Kyllä. Lauantaina. Vedetään 8 tuntia intensiivistä kurssitusta. Ja tää on sillä lailla huikea juttu, että tämän yhden päivän aikana me pystytään näiden kirjojen avulla, sen ekan ja tämän tokan kirjan avulla, niin toteuttamaan astrologian perus- ja jatkokurssi, jotka normaalisti on vienyt aikaa niin 2 viikonloppua. Ja se johtuu siitä, että meillä on materiaali käytettävissä näissä kirjoissa, joita tämän päivän aikana joka ainoa oppii käyttämään. Että joka ainoa oppii tekemään karmatulkinnan omasta ja kavereiden kartoista. Ja sitten ihan tietysti sen perustulkinta. Vau. Wow. Ihan mahtavaa. Minä olen ainakin mukana. Joo. Tervetuloa mukaan. Me laskettiin, että semmoinen 20 henkeä tässä mahtuisi opiskelemaan. Ja tulee olemaan hurjan intensiivinen ja avaava viikko, ja nämä energiat tukee oppimista. Nämä tukee kyllä kaikkea mahdollista, mutta se on vielä semmoinen erityinen juttu, että kun me saadaan näissä tiloissa ja tässä energiassa olla, niin tapahtuu jotain ihmeellistä ja kannattaa tulla katsomaan, mitä se on. Moro. Moi moi.